Löydätte sen tuolta experiencecommerce.fi/sustainability. Sieltä löytyy PDF-versio playbookista sekä meidän workbook, PowerPoint, jota te voitte omalle yrityksellenne työstää, ja sitten taas tässä experiencecommerce.fi/playbook sieltä pääsette suoraan tähän playbookiin selaimen kautta kiinni ja myöskin katsoa siellä embedattuja videoita ja niin poispäin. Ja kysehän on siis siitä, että kaupan alalle lähdettiin pohtimaan, että mitä vastuullisuus tarkoittaa. Me tehtiin tätä yhdessä 5 yliopiston ja tutkijan kanssa. Meillä oli mukana toimialajärjestöjä Kaupan liitosta, Suomalaisen työnliittoon, Fashion Finlandiin, Suomen tekstiili- ja muotiin. Ollaan keskusteltu Eetin, Fipsyn, Reilun kaupan ynnä muiden kanssa. Sitten toki teidän eli yritysten kanssa haasteltu lukuisia yrityksiä, pilottiworkshopattu useampien yritysten kanssa, ja siitä syntyi tämä prosessi, jonka ajatuksena on siis se, että tämä ei ole vastuullisuusframework sinällään, tämä ei ole vastuullisuusstandardi, tämä ei ole vastuullisuusraportointia. Tämä on sellainen kokonaisuus ja prosessi, jonka kautta yritys voisi pureutua siihen, että mitä vastuullisuus teille tarkoittaa, ja lähteä miettimään sitä, että tarvitaanko me jotain frameworkia, tarvitaanko me jotain standardeja, tarvitaanko me jotain mittarointeja, mutta oleellista olisi se, että hahmotettaisiin, mitä vastuullisuus meille tarkoittaa, minkälaisia toimenpiteitä meidän pitäisi sen osalta tehdä ja kuinka siitä ehkä voitaisiin saada myös sit kilpailullista ja viestinnällistä etua. Ja se on tämän playbookin tarkoitus, ja täällä jaetaan paljon erilaisia linkkejä, nimetään useita frameworkkeja ja pyritään antaa monta case-esimerkkejä. Sitten meillä on siellä myöskin iso määrä yritysten case-videoita, varsinkin tässä, jos menette tästä experiencecommerce.fi/playbook, jossa on nyt viimeisimmät päivitykset mukana. Me tuodaan ne myös sinne PDF-versioon tässä sitten myöhemmin, mutta sieltä löytyy lukuisia videoita näistä case-esimerkkeistä. Ja tämä webinaarisarja etenee näin, että me käytiin tämä ensimmäinen jakso, joka oli Building Understanding. Me mennään siis yksi playbookin jakso kerrallaan tämä webinaarisarja. Building Understanding lähtee siitä, että ymmärretään, että mitä vastuullisuus meidän arvoketjussa ja ekosysteemissä tarkoittaa. Miten meidän liiketoiminta suhtautuu vastuullisuuteen ja mitkä on ne rajapinnat. Tänään me puhutaan siitä, että miten vastuullisuustoimia voisi arvioida, käytännössä jopa mitata, mutta me ei vaadita tässä kohtaa sitä konkreettista mittausta, vaan ymmärretään se, että se mittarointi vaatii yleensä vähän isompaa projektia, ja hyvä lähtökohta on lähteä vain arvioimaan niitä vastuullisuusimpakteja eri näkökulmista ja ikään kuin laventaa sitä ymmärrystä siitä, että mitä se vastuullisuus meidän liiketoiminnassa on. 3. jakso, eli seuraava jakso, on sitten strategiasta, kuinka me integroidaan nämä ajatukset meidän strategiaan. 4. pohditaan, miten se muutetaan konkreettisiksi teoiksi. 5. sitä, että miten sitä voisi viestiä, jopa hakea sieltä sitä kilpailullista etua. Ja 6. jakso liittyy sitten tämmöiseen niin kuin transformaatioon, jollain tavalla löytää niitä liiketoimintamalleja tai tapoja muuttaa nykyistä liiketoimintamallia aidosti vastuulliseen malliin. On se sitten kiertotaloutta tai jotakin täysin muuta. Ja viime kerralla me puhuttiin tosiaan siitä, että mitä vastuullisuus yritykselle on, ja sieltä muutama asia, minkä mä haluaisin nostaa, on ensinnäkin se, että muistettaisiin sitä, että mitä meidän asiakkaat ajattelee vastuullisuudella. Mä esittelin viime kerralla Kaupan liiton vastuullisuuskyselyä kuluttajille, johon suosittelen syvemminkin tutustumaan, ja siellä aika selkeästi tuli ilmi se, että suurin osa suomalaisista kuluttajista, erityisesti siellä 35 plus V, niin kokee, että keskeisin tapa, jolla he katsovat yritysten toteuttavan vastuullisuutta, liittyy työllistämiseen Suomessa, investointeihin Suomessa ja veron maksamiseen Suomeen. Siellä toki löytyy top 5 myöskin ekologinen vastuullisuus, mutta se erityisesti korostuu siellä nuoremmissa polvissa 18-34V. Ja
Ohjaa tämä sitten teidän vastuullisuusvalintoja tai ei, niin on varmasti hyvä ymmärtää, että mitä teidän asiakkaille se vastuullisuus tarkoittaa, mitä se konkreettisesti siinä teidän bisneksessä oikeasti on, se vastuullisuus. Ja se voi olla hyvin erilaisia asioita eri liiketoiminnoissa. Ja me tehtiin viimeksi, tai mä esittelin ja rohkaisin työstämään ton ensimmäisen kappaleen työkirjan osana tätä ekosysteemin mallintamista, eli pohtimaan sitä, että keitä toimijoita teidän ekosysteemissä on, ja ehkä sitä kautta lähtee vähän avaamaan sitä ajattelua, että minkälaisia rajapintoja näillä eri toimijoilla on suhteessa siihen vastuullisuuteen. Ja tämä voi myöskin määritellä sitä, että keiden näkökulmasta vastuullisuutta pitää pohtia. Ketä on siellä upstream-puolella ylävirrassa, eli sieltä, mistä se tavara käytännössä tulee. Pääosin puhutaan varmaan tavarakaupasta suurimman osan osalta, ketkä linjoilla on. Niin mitä sieltä tavarakaupan puolelta tulee, minkälaisia muita prosesseja ja kumppaneita me täällä tarvitaan, kenelle me myydään, ketkä on siellä asiakaspäädyssä erilaisia vaikuttajia, mitkä asiat heidän näkökulmastaan liittyy vastuullisuuteen, ja sitten toki tämmöiset muut sidosryhmät, joissa tulee usein regulaatiot ja tämän tyyppiset asiat esimerkiksi esiin. Ja tämän keskeisin tarkoitus on avata sitä ajattelua yleisesti, että mikä on se maailma, jossa me eletään, koska kerta toisensa jälkeen, kun näitä on workshopannut yritysten kanssa, myöskin eilen, kun 5 yrityksen kanssa workshopattiin näitä asioita, niin suurin osa tavallaan totesi, että hei, me ollaan mietitty tätä, että mistä se tavara tulee. Se on ollut meille se vastuullisuuden keskeisin osa-alue, ja sitä me ollaan eniten mietitty. Ja ei me oikeastaan olla kauheasti näitä muita osa-alueita täällä pohdittu. Ja tämä on se yksi iso asia, että nähtäisiin tavallaan se vastuullisuuden kaikki osa-alueet ja rajapinnat. Annettakoon, että se upstream ja erityisesti tuotteiden tuotanto lienee se kaikista isoin vastuullisuusimpakti, jota kaupan alan yrityksillä on. Eli siinä mielessä on tietysti erittäin hyvä, että se upstream on se, mitä on paljon pohdittu vastuullisuuden näkökulmasta, mutta voi jäädä paljon asioita huomaamatta, jos keskitytään ainoastaan siihen. Ja sitten toinen tehtävä tässä ensimmäisessä kappaleessa oli tämä arvoketjun määrittely ja erityisesti sen pohtiminen, että minkälaisia positiivisia ja negatiivisia vastuullisuusimpakteja sen arvoketjun varrella oikeasti on. Ja tässä tavallaan toistuu se, mitä äsken totesin ja eilenkin esimerkiksi yritysten kanssa workshopatessa erittäin vahvasti mun mielestä toistui se, että kuten sanottu, siihen on keskitytty paljon, että mitä siellä upstreamissa tapahtuu, mitä impakteja siellä arvoketjussa on, miten ne tuotteet on tuotettu, miten siellä on työolot työntekijöillä, onko käytetty lapsityövoimaa, minkälaisia ne valmistusprosessit on, minkälaisia päästöjä siitä syntyy ja jätteitä syntyy siitä valmistamisesta ja näin poispäin. Se on se, mitä niin kuin moni, joka enemmän on syventynyt vastuullisuuteen, on pohtinut. Tai sitten on myöskin niitä, jotka ovat lähteneet siitä, mitä me teemme, miten me toimimme, eli tuosta keskivaiheelta, lähteneet pohtimaan että meidän sisäisiä prosesseja, että mitä siellä meidän sisäisissä prosesseissa tapahtuu, ja mallintaneet sitä ja miettineet omien työntekijöiden hyvinvointia ja näin poispäin. Mut hyvin tyypillistä on se, että varsinkin tämä downstream, eli tämä asiakaspääty on se, jota ei ole niin paljon mietitty siellä vastuullisuustyössä. Ja se, minkä mä ehkä niin kuin itselleni semmoinen isompi oivallus on näiden firmojen kanssa, kun tätä on työstänyt, niin tosi usein ollaan havaittu, että ne isot asiat tapahtuu noissa rajapinnoissa. Siellä rajapinnassa, jossa ostetaan, designataan tuotteita, taikka sitten vaan niin kuin hallinnoidaan tuotteita ja tuotepeliä. Se porukka käytännössä määrittelee hyvin pitkälle meidän sen arvoketjun alkupään koko impaktin.
He ovat niitä, jotka valitsee tuotteita, jotka auditoi toimittajia ja näin poispäin. Ja sen rajapinnan toimiminen vastuullisuuden näkökulmasta on aivan keskeistä. Ja tästä ehkä tullaan siihen, että tämähän ei ole vain tämmöinen johdon strategia, joka tehdään, vaan tämä on erityisesti konkreettisen toimintamallien jalkauttamista sinne organisaatioon, koska jos se osto- ja tuotehallinta, jos heillä ei ole työkaluja tai semmoista aikaa ottaa asialle ymmärrystä ja myöskin niin kuin vastuuta niistä vastuullisten valintojen tekemisestä, niin tämä arvoketjun alkupää on helposti vähän semmoisella tuuliajolla. Ja sitten toisaalta se toinen rajapinta tulee usein siellä asiakaspalvelussa, markkinoinnissa, jos teillä on myymälöitä, niin ihan myymälämyynnissä. Ja lopultahan siellä määritellään sitä, että miten me opetetaan asiakas ostamaan. Vaikka digitaalisella ostopolullakin sisältöjen keskeisin merkityshän on luoda se niin sanottu myyntisuppilo. Miten me luodaan se myyntisuppilo? Minkälaisia kriteerejä me annetaan asiakkaille, miten me opetetaan häntä tekemään se kuluttamisvalinta? Myydäänkö me sitä uuden kauden sesonkiväriä siinä kuoritakissa vai rohkaistaanko me menemään metsään ja nauttimaan luonnosta? Ja silloin tavallaan aika iso semmoinen kulttuurillinen merkitys, se vaikuttaa siihen, että minkälaista kulutuskäyttäytymistä me ruokitaan, se, että koulutaanko meidän asiakkaita pitää huolta tuotteista, korjaamaan tuotteita tai käyttämään puhdistamaan ja ylipäänsä huoltamaan, niin tämä vaikuttaa merkittävästi siihen, että minkälainen se arvoketjun loppupään impakti on siinä, että paljonko siitä tuotteesta, joka on tuotettu tietyn arvoketjun kautta, paljonko siitä saadaan irti ennen kuin ostetaan seuraava. Ja tavallaan nämä rajapinnat määrittelee todella ison osan sitten siitä ehkä siitä impaktista. En halua puskea tätä, että näin se on, vaan tämä on mun tavallaan havainto, joka on tullut mun mielestä oivalluksena monella yrityksellä, jotka tätä ovat pohtineet. Ei välttämättä kaikilla, eikä välttämättä mene kaikilla näin, mutta tämä semmoisena yhtenä huomiona. Ja ehkä yksi asia, mistä varmaan viimeksi ei kauheasti puhuttu, niin tuo sisäisissä prosesseissa niin entistä enemmän on tullut pohdittua esimerkiksi diversiteetin roolia tuolla puolella, eli sitä, että minkälaisia ihmisiä meillä on, enkä puhu pelkästään sukupuolesta taikka kulttuurillisesta taustasta tai tämän tyyppistä asioista, vaan ylipäänsä siitä, että meiltä löytyy diversiteettiä ihmisissä ja ihmisten intohimoissa, koska silloin kun me edustetaan laajemmin erilaisia näkökulmia, niin me todennäköisesti myöskin ymmärretään laajemmin erilaisia asiakaskuntia. Ja ehkä se asiakaslähtöisyys on helpompaa silloin, kun myös näkemyksissä yrityksen sisällä on diversiteettiä. Ja se on semmoinen, että tavallaan tämmöisessä moni katsojista on varmaan tämmöisen digitaalisen kaupan skenestä, niin tämäkin on aika pieni piiri Suomessa. Kun me lähdetään rekrytoimaan, me mietitään, että kuka olisi hyvä tyyppi tähän, sitten me satutaan tietää joku ja me pyritään se hyvä tyyppi rekryään meille tai näin poispäin. Niin silloin kun me tehdään näin, siinä ei sinällään tietenkään kategorisesti ole mitään väärää, se on tosi inhimillistä ja luonnollista, mutta silloin me myöskin helposti rakennetaan sitä kuplaa sen kuplan sisästä, jossa me itse ollaan. Me tavallaan vahvistaan sitä kuplaa, jossa me eletään. Ja esimerkiksi avoimet rekrytointikäytännöt päätetään vaan, että aina kun me rekrytään, niin totta kai pyritään löytämään siihen ne parhaat hakijat, mutta ollaan niin kuin avoimia kaikille vaihtoehdoille, mitä tuolta löytyy. Ehkä tämmöisiä huomioita ja varmaan monia muitakin. Jos olette tästä, teille tullut jotain oivalluksia ja olette tätä työstänyt, niin mieluusti niistä kuulen. Joko sähköpostiin tai tuohon kommenttikenttään. Mutta se tuosta viime kerran kertauksesta ja oleellista on nyt se, että oikeastaan jatkoon tähän työhön, niin tästä kakkostyöstä otettaisiin ja jäisi mieleen ne keskeisimmät, ne 3-5 keskeisintä vastuullisuusimpaktia, positiivista tai negatiivista, jotka me nähdään, että meidän arvoketjussa on. Että tunnistettaisiin ne meidän näkökulmasta relevanteimmalta tuntuvat
vastuullisuusimpaktit. Koska nyt tässä kakkosjaksossa me lähdetään syventämään ja hakemaan lisää näitä impakteja vähän tämmöisen ohjatumman prosessin kautta. Siinä missä toi äskeisen työkalun näkemys on vähän tämmöinen holistisempi, kokonaisvaltaisempi. Pahoittelen muuten, saatiin tosi hienoa palautetta viime kerrasta, kiitos paljon siitä. Joku totesi, että siellä murhataan suomen kieltä, kun konsultti painaa buzzwordia ilmoille. Ja mä myönnän sen, ja mä todennäköisesti syyllistyn siihen myöskin osittain jatkossa, koska varsinkin tämä vastuullisuus, slangi ja englannin kielellä tehty vastuullisuusplaybook ajaa hyvin vahvasti tähän finglismiin ja vastuullisuusslangiin, mutta paljastakaa mut tuolla kommenttikentässä, niin mä pyrin aina korjaamaan ja oikaisemaan, että mistä oikeasti oli kysymys, jos tällaisia buzzwordeja täällä päästelen. Mennään tähän arvioimiseen, impaktien konkreettisempaan arvioimiseen. Ja tässä voisi yhtä hyvin lukea measurement of impact, mutta me ymmärretään tosiaan, että se mittaaminen ehkä on seuraavan vaiheen asia. Tässä kohtaa lähdetään siitä, että on hyvä, että pystytään ylipäänsä arvioimaan niitä impakteja. Ja miksi se on relevanttia? No varmastikin sen takia, että ymmärretään, missä ollaan nyt, koska vasta sitten, kun me ymmärretään, missä ollaan nyt, voidaan luoda visio, minne halutaan mennä ja myöskin asettaa sille konkreettisia tavoitteita, jonka pohjalle sitten se meidän strategia luodaan konkreettisesti. Tämä kyseinen kappale etenee siten, että jos me ykkösvaiheessa työstettiin jo niitä asioita, että me ymmärretään meidän arvoketjun keskeisimpiä impakteja, niin nyt me arvioidaan ensiksi esimerkiksi lainsäädännön näkökulmasta, että mitkä on niitä asioita, joilla me päästään sen sieltä yli, mistä aita on matalin, eli toteutetaan lainsäädännön vaatimukset. Ja tämäkin on sellainen maailma, joka koko ajan kovenee. Ja se on hyvä tavallaan ymmärtää ja havaita, että jos me nyt mennään sieltä, mistä aita on matalin, niin se ei riitä enää 3 vuoden päästä tai 5 vuoden päästä. Sitten toisaalta katsotaan muita vastuullisuuskriteerejä. Meillä on tehtynä tässä kappaleessa tämmöinen reilu 40 kohdan lista keskeisimpiä ESG-kriteereitä kuluttajakaupan ja digitaalisen kaupan alalle, joista voi hakea semmoista vahvistusta omalle uskolle siitä, että ei olla unohdettu mitään. Tämän jälkeen pyritään tunnistamaan sieltä ne keskeisimmät asiat jälleen kerran sen listauksen kautta sekä tuosta edellisen kappaleen kautta ja sen jälkeen analysoimaan ja priorisoimaan niitä, jotta päästään sitten seuraavaksi strategiavaiheeseen. Ja kun ollaan tunnistettu ne keskeisimmät impaktialueet, niin niistä voidaan sitten miettiä myöskin mittaristoja. Mutta jos me lähdetään liikenteeseen tästä lainsäädännöstä, niin lainsäädännön osalta on hyvä tavallaan tietää se, että suoranaisen tämmöisen perinteisen vastuullisuuslainsäädännön näkökulmasta ei ole ihan kauheasti uutta asiaa tulossa ehkä PK-yrityksille suoranaisesti. Suurin osa tuosta lainsäädännöstä, mitä valmistellaan ja mitä on tulossa, liittyy suuryrityksiin. Mutta se, mitä se liittyy suuryrityksiin, niin se valuu sieltä alaspäin PK-yrityksille. Se valuu sitä kautta, että kun meille on valmisteilla muun muassa tämmöinen Directive on Due Diligence isommille yrityksille, se tarkoittaa ikään kuin omien konsernin tytäryhtiöiden, mutta myöskin partnerien tämmöistä auditointia ja liiketoiminnan läpileikkausta ja sen arviointia vastuullisuuden näkökulmasta. Mikä tarkoittaa sitä, että jos te haluatte toimia jatkossa suuryritysten kanssa missään roolissa, tai ehkä joskus vaikka myydä yrityksenne isommalle yhtiölle, niin siellä pitää tavallaan mennä siitä seulasta läpi, jota näille suuryrityksille asetetaan. Vastaavasti, jos ajatellaan vaikka taksonomia regulaatiota, joka on tullut, pyritään siihen, että yritykset eivät kategorisesti tee pahaa maailmalle tiettyjen kriteerien perusteella, niin se esimerkiksi koskee rahalaitoksia, pankkeja,
vaihtoehtoisrahastoja ynnä muita toimijoita. Jos te haluatte saada lainaa, te haluatte saada Business Finlandilta avustusta tai te haluatte saada tämän tyyppisen rahastomallisen sijoittajan vaikka teille kelkkaan, niin se ei välttämättä ole joidenkin vuosien päästä mahdollista, mikäli tiettyjä standardeja ei pystytä noudattamaan. Ja sitten tietysti niin kuin erityisesti täällä digitaalisen kaupan alalla ja kaikessa, missä asiakasrekisteriä ja muuta hallitaan, niin erilainen digitaalisen asiakastiedon käsittelyyn liittyvä regulaatio, privacy-regulaatio, evästeregulaatio, hinnoitteluun liittyvä regulaatio, kaikki nämä asiat on niitä, jotka asettaa sitä rimaa koko ajan korkeammalle. Ja varmaan niin kuin moni voi samaistua siihen, että joku omnibus-direktiivi, jossa sun pitää kertoa, mikäli tuotetta on myyty halvemmalla hinnalla kuin sun kampanjahinta viimeisen X päivän sisään, niin aiheuttaa päänvaivaa jokaiselle, että miten tämä nyt ratkaistaan. Tämä on ylimääräinen IT-projekti PK-yritykselle ja näin poispäin. Mitä tavallaan pienempi yritys, sitä enemmän suhteessa sen yrityksen resursseja noiden asioiden ratkaiseminen vaatii. Mutta samaan aikaan, kun ne saadaan ratkaistua, niin jälleen kerran ollaan ehkä vähän tasaisemmalla, ehkä vähän avoimemmalla ja läpinäkyvämmällä pelikentällä tiettyjen muiden toimijoiden kanssa ja ehkä niin kuin pelisäännöt tulee kuitenkin sitten myöskin tuon regulaation kautta monin osin selvemmiksi ja paremmiksi. Vaikka usein se PK-yritys ei ole siellä ehkä lainsäädännön valmistelussa ollut se ensisijainen pohdinnan aihe, vaan siellä on mietitty näitä isoja jättejä ja erityisesti globaalia jättejä. Mutta semmoinen, mikä on PK-yritykselle ihan konkreettisesti, niin on tämä KKV:n tekemä, Kilpailu- ja kuluttajaviraston tekemä tiedonantovelvollisuuden opas. Ja tämä on niin kuin yksi, mitä mä haluan näyttää ja suositella, että jos haluatte käydä teidän sivustoa läpi siitä näkökulmasta, että hoidetaanko me meidän kuluttajavelvoitteet siten, kun pitäisi hoitaa, niin tässä on hyvä tämmöinen checklista, jota voitte käyttää ja viedä tämän läpi teidän yrityksessä. Voisitte esimerkiksi laittaa jonkun tiimiläisen vaan niin kuin rullaamaan tämän läpi, tai ehkä vaikka kesätyöläisenkin, jos ihan ehkä hyvä tehdä sieltä firman osaamista lähtien, tai firman avainhenkilöidenkin toimesta, mutta voidaan myöskin alihankkia. Ja tässä vaan muistuttelen koirasta puolisoa, että hakee tuosta pois. Kilpailu- ja kuluttajaviraston tosiaan tämä sivusto, niin näytän sen konkreettisesti tästä. Elikkä täältä löytyy suoraan tuolta Playbookista, löydätte linkin tänne ja täältä löytyy käytännössä tämmöinen alasvetovalikoilla 4 kohtaa. Eli voitte lähteä miettimään, että miltä verkkosivulla näyttää ylipäänsä kaikille sivuston kävijöille tarjottavat tiedot, tuotekohtaiset tiedot, tilaussivu, tilausvahvistus. Jos me lähdetään tuosta tilaussivua esimerkiksi katsomaan, niin täältä löytyy erilaisia asioita, jotka pitäisi huomioida, muun muassa maksutavoista. Ja maksutapojen osalta täällä on sitten selkeästi muistettu, että mitä esimerkiksi laskun osalta pitää muistaa ilmoittaa. Että jos laskutapa aiheuttaa lisäkustannuksia ja näin poispäin. Tämä on sillain niin kuin mun mielestä aika hyvin tehty, että tämä on tehty yhteistyössä kauppiaiden kanssa. Mäkin olen ollut tässä mukana tätä kommentoimassa ja tässä on ollut eri tahoja mukana ja tämä on tämmöinen. Tätä ei ole tehty tämmöisen niin kuin regulaation muotoon missään tavassa, vaan tämä on tehty suomentamaan ja auttamaan. Että näin mä tarkastan, että mun sivuilla on ne asiat, mitä mun sivuilla kuuluisi olla. Luoton mainostaminen, miten se voi tehdä ja näin poispäin. Tämä on niin kuin mun mielestä monessa kohtaa, tätä voi käyttää, varsinkin jos ihan perustaisi verkkokauppaa, niin tätä voi käyttää pohjana sille, että minkälaista sisältöä mun pitää tuottaa. Checklista siitä, että mitäs kaikkia asioita mun piti sivuille kirjoittaa. Joten jos tämmöinen tsekkaus koette, että tuntuu tarpeelliselta, että onko meillä sivustolla kaikki asiat ok, niin
suosittelen vilkaiseen tämän näkymän täältä. Totta kai tämä on KKV:n tekemä, mikä tarkoittaa sitä, että suoranaisesti täällä nyt ei oteta kantaa kaikkeen mahdolliseen sivuston regulaatioon, joka taas välttämättä ei kuulu KKV:lle, sanotaan vaikka evästekäytännöt ei ole tuolla läpikäytynä, eikä taida olla GDPR-kään läpikäytynä, koska ne on tavallaan muiden viranomaistahojen valvonnassa olevia asioita, mutta konkreettisesti se, että mitä niin kuin tietoa annetaan asiakkaille tavallaan kuluttajasuojan näkökulmasta, niin se löytyy tuosta oppaasta. Niin tällainen vinkki kaikille, niin suosittelen vilkaisemaan, jos on yhtään epävarmuutta siitä, että onko meillä asiat sivustolla ok. Mutta siinä on noita regulaationäkökulmia ja ajatuksia. No sitten kun me puhutaan tämmöistä niin kuin mittaroinnista, niin toki täytyy puhua myös erilaista frameworkeista. Tämähän on kuitenkin se tyypillisen tapa vastuullisuustyön eteenpäin viemiseen, että valitaan joku framework ja lähdetään duunaamaan sitä, joku raportointistandardi. Ja me ei tässä nyt lähdetä esittelemään näitä raportointistandardeja sen enempää, koska jollain tavalla itse uskon, että jossain tapauksessa raportointistandardi on ehdottomasti hyvä asia ja välillä se on välttämätön asia, mutta tyypillisesti silloin, kun 1 on resursseja tehdä se kaikki ja 2 jotkut kumppanit vaativat sitä, että se on tehtävä, jotta voidaan yhdessä tehdä duunia. Nämä raportointistandardit sinällään ei välttämättä vielä ratkaise sitä, että muuttuuko sun liiketoiminta vastuullisemmaksi. Ne enemmänkin raportoivat sitä, että ollaanko me, missä vastuullisuustasolla me ollaan, että me pysytään siinä. Totta kai kaikki mittarointi voi auttaa myöskin sit niihin tavoitteiden asetantaan ja muuhun. Eli hyviä juttuja ja syytä arvioida, että onko nämä teille tarpeellisia. Ja sen takia, että tässä on vähän eri tasoisia, joihin voi tutustua. Tuolla on tuo GRI esimerkiksi mainittuna, joka on tämmöinen vähän niin kuin default-raportointistandardi monella toimialalla, ja sieltä löytyy myös kaupan alalle omia osa-alueita, joissa on niin kuin erityisesti nostettu niitä kaupan alan relevantteja asioita. SASB vähän vastaavan tyyppinen, mutta sitten esimerkiksi tuo NSRS, jos olette siellä PK-sektorin pienemmässä päässä ja haluatte kuitenkin lähteä selkeästi raportoimaan ja mittaamaan, niin tuo NSRS voi olla mielenkiintoinen tutustua. Tuo on Pohjoismaiden taloushallintoliittojen yhdessä tekemä raportointistandardi PK-yrityksille nimenomaisesti. Se on tosi konkreettinen, se on ilmainen, ne kaikki Excelit ja muut löytyy sieltä. Se on tehty lähtökohtaisesti sitä varten, että tilitoimistot voisivat vähän ikään kuin palveluna myydä myös se vastuullisuusraportoinnin siinä, missä kirjanpidollisenkin raportoinnin ja viranomaisvelvoitteet, niin vastaavasti he voisivat vastata näihin vastuullisuustarpeisiin. Mutta voi myös suoraan itse ladata ja hyödyntää sitä. Siellä on tosi konkreettiset Excelit, missä on erilaiset asiat listattuna ja niitä voi lähteä sieltä sitten mittaamaan ja raportoimaan. Se on sellainen, mitä me tosi paljon benchmarkattiin tässä, kun me määriteltiin, että minkälaiseen projektiin me ollaan lähtemässä ja jopa vähän pohdittiin, että onko toi jo se, tarviiko meidän tehdä tämän tyyppistä prosessia, mitä me nyt tehtiin. Mutta se keskeisin ero nimenomaan on se, että toi edelleen raportointistandardi siinä, missä nyt tämä meidän playbook edustaa ehkä tämmöistä yleisempää liiketoiminnallista kehityspolkua vastuullisuudelle. Sitten toi Rank a Brand by Eetti, toi on toki sellainen, mitä suosittelen vilkaisemaan, varsinkin jos olette tekstiilibisneksessä. Se, mikä siinä on mielenkiintoista ja kivaa tämmöisen lisätyökaluna on se, että se on käytännössä checklist. Tuosta löytyy linkki tästä playbookista, voitte suoraan siitä päästä sinne Eetin Rank a Brand pohjiin, mutta se on checklist niistä asioista, vastuullisuusasioista ja siitä, että viestittekö te ne kuluttajille teidän sivustollanne. Eli se tavallaan validoi sitä, että millä tasolla läpinäkyvyys teidän vastuullisuusviestinnässänne on.
Ja tavallaan se on vähän niin kuin rajuakin, että hän ränkkää sitten myöskin brändejä, eli pisteyttää brändejä ihan avoimesti ja julkaisee ne tulokset. Ja ne, jotka ovat tehneet sen viestinnän läpinäkyvästi, myöskin tarkoittaa sitä, että ne asiat, jotka on viestitty, niitä on myös tehty, niin ne menestyvät, mutta sitten tavallaan ne, jotka jäävät sinne jonon hännille, niin se ei välttämättä yksiselitteisesti tarkoita, että kyseiset brändit hoitaisivat vastuullisuusasiat huonosti, mutta he eivät ole ainakaan onnistuneet niitä viestimään. Ja mutta toi voi olla tosi mielenkiintoinen harjoite erityisesti myöhemmässä vaiheessa, kun se oma vastuullisuuspolku ja muu on rakennettu ja meillä on siitä selkeä näkemys ja sitten lähdetään miettimään, että miten tätä oikein viestittäisiin. Niin toi voi olla hyvä checklista siihen, että varmistetaan, että muistetaan, että mitä kaikkea meidän pitää meidän ostopolulla pystyä viestimään oikealla tavalla. Kestävän liiketoiminnan johtamisen työkalu, toi on ehkä se kaikista kevyin tämmöinen niin sanottu framework tai checklista, minkä voi käydä läpi. Se on Kaupan liiton tekemä simppeli Exceli, joka on ihan mielenkiintoinen vilkasta läpi. Erityisesti varmaan tuo NSRS, Ranker Brand ja tämä Kaupan liiton kestävän liiketoiminnan johtamisen työkalu, jos haluatte yksinkertaiset tämmöiset checkauslistat, joiden kautta mietitte näitä vastuullisuusimpakteja osana tämänkin kappaleen prosessia, niin ne voi olla hyviä siinä duunissa. Varsinkin jos koette, että tämä meidän tekemä lista, jonka mä tuossa esittelen, niin mikäli se ei aivan osu esimerkiksi teidän toimialalle. Sitten tietysti yksi oleellinen framework, jota ei voi olla mainitsematta silloin, kun puhutaan näistä vastuullisuusasioista, ja moni saattaa olla miettinyt jo, että minkä takia tästä ei ole tähän mennessä vielä puhuttu, niin on tämä YK:n SDG, eli Sustainable Development Goalsit, joita on 17 kappaletta, ja ne on tämmöisiä globaaleja tavoitteita, johon maat ja monet suuryritykset ovat sitoutuneet, että näitä asioita me edistetään. Tämä on ihan hyvä näkökulma lähteä miettimään, että mitkä noista 17 SDGstä ovat meille niitä tärkeitä. Syy, miksi me ei lähdetty näiden kautta tähän pohdintaan ja rakentaa tämä playbookia SDGden kautta on se, että suuri osa noista tavoitteista on hyvin tämmöisiä makrotason tavoitteita, isoja universaaleja, globaaleja tavoitteita, joihin PK-yrityksellä ei ole ihan kauheasti kuitenkaan mahdollisuutta vaikuttaa. Puhutaan nyt vaikka köyhyydestä maailmassa tai nälästä ja nälänhädästä maailmasta, merenalaisesta elämästä ja näin poispäin, tai peace and justice and strong institutions, niin harvempi PK-yritys konkreettisesti näihin asioihin vaikuttaa. Silti täältä voi ehkä löytää ne omat keskeisimmät keihäänkärjet, ja tavallaan tuon YK:n SDGt on kuitenkin ne, mitkä ihmiset tuntee, niin niihin nojaaminen omassa viestinnässä voi olla ihmisille ja muille sidosryhmille selkeämpää ja semmoista tutumpaa, joten se voi olla ihan harkinnan arvoista. Ja sitten erityisesti kun mennään myöhemmin sinne tulevaisuuden liiketoimintamallien, vastuullisempien liiketoimintamallien innovaation tasolle, niin silloin tavallaan se, että lähdetään katsomaan näitä isoja globaaleja universaaleja tavoitteita, niin niiden kautta vaikka visio- ja missiotason rakentaminen omalle yhtiölle tai sille uudelle liiketoimintamallille voi olla erityisen relevanttia. Että miten tämä uusi liiketoimintamalli lähtee ratkaisemaan jotain tämmöistä isoa ongelmaa maailmassa omalta osaltaan, niin tämä voi olla oikeinkin hyvä pohdinta. Mutta tässä me ei mennä sen enempää näihin SDG:ihin sisään tässä meidän prosessissa, ja tämä on tavallaan se syy. Tämä on hyvä tietää. Ja se, mitä sitten tässä kappaleessa paljon tullaan, tai mihin tämä kulminoituu tämä kappale, on tämä oikeiden ja relevantempien, tärkeimpien prioriteettiasioiden tunnistaminen.
Ja siihen tämmöinen malli kuin materiality analysis, materialiteettianalyysi, jonkinlainen arvoanalyysi on sitten se työkalu. Tämä tarkoittaa sitä, että meillä on tuossa 2 akselia. Toinen niistä on arvo liiketoiminnalle ja toinen niistä on arvo meidän asiakkaille tai sidosryhmille, kuten tässä on esitetty. Mutta ehkä yksinkertaistettuna me voitaisiin ajatella, että luokse arvo meidän bisnekselle, luokse arvo meidän asiakkaille. Nämä on ne 2 suuntaa. Ja kun me lähdetään sitten tähän laittamaan niitä meidän keskeisimpiä vastuullisuusasioita, niin on tietenkin aika luontevaa, että me tämän kautta halutaan priorisoida erityisesti työn alle ne asiat, jotka luovat arvoa meidän liiketoiminnalle ja luovat arvoa meidän asiakkaille. Silloin me niin kuin tehdään jotain oikeasti oikein myös liiketoiminnallisesti ja taloudellisesti, kun me ratkotaan asiakasarvoa ja bisnesarvoa. Samaan aikaan todettakoon, että totta kai täällä on hyvä jollain tavalla havaita, se ei ole mustavalkoista, että ne, jotka on tuo oikeassa yläkulmassa, ne valitaan, vaan täällä on myös se 3. ulottuvuus, joka käytännössä on se vastuullisuusimpaktin suuruus, kuinka iso vaikka negatiivinen vastuullisuusimpakti jollain asialla on. Jos se tuossa toi kirjain M, joka on lähimpänä vasenta alakulmaa, se ei luo niin paljon arvoa asiakkaille, eikä se luo niin paljon arvoa liiketoiminnalle, niin se yksinään ei vielä tarkoita, että me voitaisiin unohtaa se asia tai haluttaisiin unohtaa se asia. Jos se on se asia, josta on oikeasti isoin impakti maailmalle, niin silloin meillä saattaa olla syitä painottaa sitä. Erityisesti silloin, kun omistaja esimerkiksi kokee, että se on hänelle henkilökohtaisesti tärkeä, koetaan, että se on meidän työntekijöille tärkeä, tai sitten vaan niin kuin yksinkertaisesti moraali sanelee näin, että siihen on panostettava, koska se impakti on niin suuri. Eli tämä ei ole yksioikoinen ja mustavalkoinen analyysi. Ja tuossa kun mä sanon, että arvo asiakkaille, niin tosiaan muitakin sidosryhmiä on varmasti syytä pohtia näissä ulottuvuuksissa. Meillä voi olla niitä tarpeita viestiä ja mitata ja raportoida sinne pankeille, yhteiskunnalle, sijoittajille ja meidän asiakkaille luonnollisesti, mutta sitten myöskin sisäisesti meidän johdolle ja työntekijöille ja näin poispäin. Ja esimerkiksi Kameratori oli meillä Kameratori myy siis käytettyjä analogisia kameroita. Oli meillä sekä pilottiyrityksenä, että oli sitten puhumassa myöskin tässä Playbookin launchissa. Ja heille tavallaan tosi tärkeitä arvoja, he on jo valmiiksi ikään kuin kiertotaloudessa myy käytettyä tavaraa, siinä joutuu aika paljon miettimään, että missä ne impaktit sitten oikeasti on, varsinkin siellä ekologisella puolella käytettyä tavaraa myydään. Toki samaan aikaan jollain tavalla rohkaistaan tietyn tyyppistä kulutuskulttuuria ja näin poispäin, että jos keräilet materiaa, on se sitten käytettyä tai ei, niin se voi tavallaan jollain tavalla vaikuttaa semmoiseen yleiseen kulutuskäyttäytymiseen, mutta ehkä niin kuin heillekin, miksi he sanoivat, että miksi he haluaa näitä asioita pohtia, niin yksi keskeisimmistä asioista oli työntekijät. Sen kautta, että se vastuullisuutta on mietitty ja että sitä pystytään kehittämään ja että sitä pystytään myös viestimään, niin se tekee työntekijöiden työstä merkityksellisempää. Ja mun mielestä se oli niin kuin erittäin hyvä kela heiltä ja toistuu monen muunkin kautta, mutta se on liian moni yritys ei välttämättä muista sitä, mutta se vastuullisuus voi usein tuoda niin kuin niitä ensimmäisiä hyötyjä jo ennen kuin me onnistutaan ja opitaan viestimään se oikealla tavalla asiakkaalle. Se voi tuoda tosi merkittäviä hyötyjä siitä, että ihmiset kokevat työnsä merkitykselliseksi, koska kokevat tekevänsä jotain hyvää maailmassa. Mutta sitten tässä oli vielä näitä muutamia mittarivinkkejä, että jos haluatte, mä kohta esittelen nämä meidän työkalut tässä kyseisessä kappaleessa, mutta jos te haluatte ja näette, että se ei riitä teille tämmöinen yleistasoinen arviointi, vaan pitää lähteä mittaamaan, niin tässä on muutamia linkkejä. Ensinnäkin tuossa on FIPSin Expert Member-sivulle linkki, josta löytyy aika pitkä lista erilaisia
vastuullisuuspuolen osaajia ja palveluntarjoajia, josta voi etsiä itselleen kumppania esimerkiksi mittaamispuoleen. Se yleensä tämmöinen konkreettinen mittaaminen, tämmöinen Scope 1, Scope 2, Scope 3 mittaaminen, se on tosi haastavaa ja siihen tyypillisesti tarvitaan jotain apukäsiä. Sitten tuossa on myöskin muutama tuommoinen vähän simppelimpi tapa startata. Compensateillä suomalainen tämä hiilijalanjäljen kompensointia tekevä firma, heillä on omat palvelunsa tähän mittaamiselle ja heiltä on tämmöinen Carbon Calculator tulossa verkkoon. Sitten löytyy tämmöinen Normative, joka on myöskin tämmöinen online carbon accounting engine, eli pystyy netissä suoraan laskuria käyttämään. Ja toi kuva itse asiassa tuossa on sieltä. Ja sitten WWF:llä on myöskin oma ilmastolaskuri, jota kautta pystyy tuon ympäristöimpaktia arvioimaan. Et ne on semmoisia, että jos haluatte pureutua tuohon mittaamiseen, niin ne on semmoisia helppoja tapoja noiden kautta vähän katsoa, että mitä noista löytyisi, miten noita voisi käyttää. Ehkä se, minkä takia jotenkin koen, että tämä on semmoinen asia, johon kannattaa palata, kun tätä prosessia on mennyt vähän pidemmälle, on se, että se mittaaminen aidosti on haastavaa. Se Scope 1, eli ne suorat päästöt, puhutaan siis Scope 1, tarkoittaa tyypillisesti niitä päästöjä, joita meidän liiketoiminnassa siitä, että meillä on ne toimitilat, mitkä meillä on, että meillä ne ihmiset käy siellä töissä, että sitä paikka lämmitetään ja että serverit käy ja näin poispäin, niin ne on niitä meidän suoria päästöjä, ja ei itse asiassa serveritkään, jos ne on ulkopuolelta ostettu, niin tyypillisesti kuuluu Scope 1, niin ne on yleensä ne helpoimmat mitata, ja siitä yleensä ne, jotka alkavat mittaamaan, aloittavat. Se ehkä haaste mulle tässä on itsellä se, että mä koen sen usein vähän jopa, ehkä vähän väärin sanonut, vähän jopa hyödyttömäksi, koska varsinkin tässä kaupan alalla, toki myös monella muulla, mutta erityisesti mä näen, että kaupan alalla nämä Scope 1 päästöt ovat täysin marginaalinen osa siitä kaupan arvoketjun kokonaispäästöjä. Se, että meillä käy työntekijät töissä ja varasto on lämmin, niin se on todella marginaalinen osa sitä meidän oikeata vastuullisuusimpaktia, joka me maailmaan jätetään. Ja on ehkä vähän helppo silloin pistää päänsä pensaaseen, että no me mitataan näitä, mutta me mitataan tavallaan sitä merkityksetöntä päätä tästä asiasta. Koska sitten taas tämä Scope 3 on tyypillisesti se, joka pitää sisällään sen arvoketjun alkupään, se, että mistä ne materiaalit on louhittu tai kasvatettu, jatkojalostettu ja sitten kasattu ja shipattu ja kaikkea muuta vastaavaa. Siellä on se iso impakti. Tuolla on se plus 80% jokaisen kaupan yrityksen vastuullisuusimpaktista. Ja se on yleensä tosi hankala mitata ja sinne tyypillisesti mennään viimeisenä, kun ollaan sitten tosi pitkällä kaikessa muussa vastuullisuustyössä. En sano sitä, etteikö kannattaisi lähteä mittaamaan, ja jos voitte lähteä saman tien mittaamaan noita kaikkia skouppeja, sitä parempi. Lähinnä nostan sen ajatuksen siitä, että se, että tehdään tuossa Scope 1 mittarointi ja kaikki muu unohtuu, niin se helposti jättää vähän sellaisen vajaan näkökulman tuohon asiaan. Ja tässä itse asiassa on tämmöinen Mistran tutkimus, jossa myöskin tuloksena on tämä sama asia, että tyypillisesti esimerkiksi täällä vaatetoimialalla niin 80% siitä ekologista impaktista syntyy siellä tuotannon päässä hyvin pitkälle. Ja tämä on niinku semmoinen asia, mikä on hyvä aina tuossa muistaa. Ja sitten toisaalta, kun puhutaan logistiikasta, niin tyypillisesti verkkokaupan osalta, erityisesti kun puhutaan verkkokaupasta, niin aletaan heti puhua logistiikan päästöistä. Ja on hyvä muistaa, että oikeasti ne logistiikan osuus niistä kokonaispäästöistä ei ole sit lopulta kuitenkaan ihan kauhean suuri. Se on se konkreettinen ero ihmiselle, että haenko mä tämän tuotteen tai kaupan hyllystä, jolloin sitä ei ole sitä päästöä, vai tilaanko mä sen kotiin, jolloin se päästö on siellä olemassa.
No itse kun tuossa joskus lähden jotain kivialasta tänä päivänä ostamaan, niin, ja ajelen tästä ensin 40 kilsaa Tampereelle ja sitten käyn 5 eri paikassa ja vietetään siellä päivää ja käydään ravintolassa syömässä ja lopulta ei löydetä mitään ja lopulta tilataan se netistä, niin ei sekään ihan päästötöntä ole ollut totta kai se kaikki touhu siinä ympärillä. Mutta en vähättele logistiikan osuutta ja merkityksellisyyttä, etteikö sitä tulisi tutkia, mutta se ehkä ylikorostuu usein erityisesti verkkokauppaan liittyvässä keskustussa. Tuossa on hyvä esimerkki Postilta siitä, että kuinka isoa kuitenkin optimointia on logistiikan päässä mahdollisuus tehdä, että jos me puhutaan tuossa Keski-Euroopasta Suomeen toimitusta paketista, sen suhteen, että tuleeko se lentorahdilla vuorokaudessa vai tuleeko se vähän pidemmän ajan yli sitten tuossa meriteitse, niin ne on aika huikeat nuo erot tuossa 2200 grammaa, toinen toimitustapa ja toinen on 60 grammaa. Aivan valtaisa ero. Eli tämän tyyppiset asiat on ehkä niitä, mitä on hyvä kyllä logistiikassa miettiä, että ymmärretään, että käytetäänkö optimaalisia toimitustapoja. Ja sitten yksi hyvä pointti itse asiassa, mikä tuli eilen, kun näitä asioita käytiin läpi tuon ykköskappaleen osalta, arvoketjun osalta, niin ainoahan, mistä ei tule päästöjä tuossa tavallaan valmistamisen jälkeen, ei ole tämä logistiikka, vaan myös se, että se tavara on hyllyssä. Tavaran seisottaminen hyllyssä siitä jää myöskin jälki. Ensinnäkin pitää olla se hyllytila, pitää olla ne hyllyn neliöt, ne lattianeliöt ja kiinteistöt, pitää lämmittää ne tilat. Sen lisäksi kaikki se ylimääräinen tavara, joka ei kierrä, on käytännössä tavaraa, joka on tuotettu tämän meidän pallomme resursseista, mutta ei ole päätynyt siihen kulutukseen, joka on tavallaan välttämätöntä, vaan se seisoo jossain. Ja siinä mielessä myöskin esimerkiksi varastonkierron optimointi on osaltaan myöskin vastuullisuusteko, vaikkei sitä nyt ehkä tyypillisesti sellaisena myydä yrityksissä tai sen takia lähdetä tekemään, siihen on hyvin vahvat taloudelliset syyt. Mut hyvä huomioida myöskin tämä. No tässä on muutamia tämmöisiä muita, että jos haluatte edelleen päästä sisään lisää näihin asioihin, niin tuosta löytyy useampia linkkejä tällaista toimijoista, joilla on erilaisia tapahtumia, erilaisia työkaluja tai näitä palveluntarjoajia, niin näistä löytyy sitten vielä lisää apuja näihin asioihin. Mutta nyt olisi varmaan, mulla vähän vaihtuu hitaasti sivu, aika mennä kohti noita työkaluja. Katsotaan, toivottavasti teidän päässä vaihtuu slaidit oikein. Mulla on nyt jotain pientä häikkää. Näin, mutta sitä ennen mä näytän yhden esimerkin. Tämä on mun mielestä niin kuin mielenkiintoinen esimerkki mittaamisesta. Asket. Miten Asket näyttää nimenomaan tämä mittarointia ulospäin. Ja tämä on ihan mielenkiintoinen tapa, jolla heillä tuolta löytyy esimerkiksi heidän sivuiltaan hyvin läpinäkyvästi. Jos mä haluan lähteä katsomaan tässä näitä mustia farkkuja, niin he ensinnäkin näyttää suoraan heidän kulutuksen, eli ihan niin kuin hinnan, tämän verran heillä maksaa se tuote, kun se tulee heidän varastoon. 44 eurolla he ostaa sen sisään ja he myy sen 135 eurolla. Tämä on se niin kuin meidän liiketoimintamalli ja toi on se meidän kate. He ovat hyvin avoimia tässä asiassa. Vastaavasti he kertoo se, että missä määrin tuotanto ja kaikki tämä niin kuin arvoketjun alkupää on jäljitetty ja heillä on 100% jäljitys tässä kyseisessä osuudessa ja sitten myöskin on näytetty impaktin osalta, että mistä ne isoimmat ekologiset impaktit syntyy tässä arvoketjussa. Tämä on vähän tylsän näköinen tämä kuva, koska kaikki palkit näyttää samankokoisilta, mutta ne ei ole ihan samankokoisia. Itse asiassa toi transport näkyy täällä myöskin hyvin, että se on vaan toi ihan aivan pääty tuosta palkista on sitten sitä logistiikkaa, eli suurin osa on tätä muuta arvoketjua täällä. Mutta tavallaan se, että jos lähdetään sinne mittarointiin, niin toki se, että jos asioita voi tuoda näin konkreettisiksi ja läpinäkyviksi, niin se on mainio asia.
No sitten nämä varsinaiset työkalut, mitä me ehdotetaan, että voisitte siellä omissa yrityksissänne tehdä, niin tässä on kaksi työkalua. Toinen on tämä Assessment Criteria-listaus, ja toinen on sitten tämä materialiteettianalyysi, Materiality Analysis. Ja näistä ensimmäinen tarkoittaa sitä, muistan, siellä on virnistävä Yours Truly näköjään, niin toi video löytyy myös linkkinä, eli voitte aina katsoa myöskin nuo videot, jossa ohjeistetaan erikseen tämän kyseisen työkirjan täyttöä, mutta tämä käytännössä on Exceli, johon te pääsette sieltä experiencecommerce.fi kautta sustainability, ja sieltä voitte ladata tämän kyseisen Excelin. Ja se Exceli on tämän näköinen. Tässä on 47 riviä, 47 eri kriteeriä, ja ne on jaettu ekologiseen vastuullisuuteen, sosiaaliseen vastuullisuuteen ja taloudelliseen kestävyyteen. Ja nämä on koostettu käytännössä tutkijan toimesta ottamalla ensin toi GRI-standardi, raportointistandardi ja SASB-raportointistandardi ja käyty ne läpi ja nostettu sieltä ne relevanteimmat tekijät tälle kyseiselle toimialalle. Ja sen lisäksi tänne on lisätty semmoinen sanotaan 7-8 kohtaa, jotka on nimenomaan tämmöisiä toimialakohtaisia lisäyksiä, PK-yrityksille sopivia lisäyksiä, jotka me ollaan tiiminä ja tutkijoiden kanssa koettu, että olisi hyvä olla täällä myöskin osana tätä listausta. Ja nämä on kaikki semmoisia asioita, että näitä voisi lähteä mittaamaan ihan konkreettisesti, se on mahdollista, mutta lähtökohta on se, että tässä kohtaa me kysytään, että onko tämä kriteeri, onko se semmoinen asia, jonka suhteen on tehty jotain tällä hetkellä, ja sitten, että kuinka relevantti se on tässä mun liiketoiminnassa. Se voi olla, että me voidaan todeta, että me ei ole tehty tuolle asialle yhtään mitään, eikä se ole kyllä missään määrin relevanttikaan. Tämä voi olla teidän vastaus. Ja tämä on nyt tosi subjektiivista arviointia, mutta on itse asiassa aika iso duuni käydä tämä lista läpi sillä omalla tiimillä. Mä tiedän, että tähän menee itse asiassa yllättävän paljon aikaa, että tämän käy läpi ja pohtii näitä asioita. Että ollaanko me tehty tämän osalta jotain, voitaisiko me tehdä, onko tämä relevanttia vai eikö tämä ole relevanttia. Mutta sitten täältä löytyy niin kuin ne asiat, että me todetaan, että generated plastic on erittäin high relevance, että meillä tulee sitä meidän prosesseissa todella paljon. Me ei olla tehty sen osalta mitään toimenpiteitä toistaiseksi ja niin poispäin. Tässä on pyritty aina selittämään sitä kriteeriä myöskin tämmöisillä muutamilla kysymyksillä, jotka jollain tavalla selittää sitä ja ehkä ohjaa siihen, että jos haluaisit mitata tätä asiaa, niin miten sitä voisi tai pitäisi mitata. Ja tässä nyt ei olla määritelty sitä, että mitä se relevanssi tarkoittaa. Puhutaan vaikka vastuullisuusraportoinnista, että kuinka paljon olette nyt käyttänyt tähän mennessä vastuullisuusraportointiin työpanostanne, niin toteatte, että ei olla käytetty lainkaan, mutta kuinka relevanttia se sitten on? Niin te voitte miettiä tämän monesta eri näkökulmasta. Todennäköisesti tiedätte itse, että kuinka relevanttia se on. Se voi olla, että monet sanoo, että ei se ole oikeastaan relevanttia. Ei meillä ole ketään sijoittajaa, meillä ei ole ketään niin kuin omia suoria sidosryhmiä, ketkä tuo vaatisi, eikä meidän asiakkaat perusta siitä raportoinnista. Toki ne haluaa vastuullisuutta, mutta ne haluaa jotain konkreettista, ne haluaa vaan ymmärtää, mitä se vastuullisuus meille tarkoittaa. Emme koe tällä hetkellä, että tämä olisi erityisen relevanttia. Eli tämä on niin kuin up to you, että kuinka te arvioitte sen relevanssin. Sitten voitte arvioida, että okei, meillä on nyt tässä mukana sijoittaja, ja sijoittajalle toi sustainability reporting on erittäin korkea ja erittäin relevanttia. Se ei oikeastaan meidän asiakkaille kovin relevanttia, mutta se on meidän sijoittajille todella relevanttia. Ja tällä hetkellä meidän niin kuin, rahoituspositio on meillä ehdoton prioriteetti, jolloin todetaan, että silloin tämä on niin kuin meidän liiketoiminnalle erittäin relevanttia tällä hetkellä.
Vastaavasti täällä on niin kuin, erityisesti tästä social sustainabilities varmaan nousee semmoisia asioita, joita ette tuossa ensimmäisessä kappaleessa on miettinyt osana arvoketjua tällä tarkkuustasolla, että onko meillä, minkälaiset meidän niin kuin rekrysuunnitelmat on esimerkiksi, ei ole välttämättä semmoinen asia, josta olisitte keskustelleet siinä ensimmäisen kappaleen työtehtävissä tai jotkut muut kohdat. Nostettu täällä erityisesti myös tätä kyberrikosten määrää, meidän asiakasdatan hallinnointia, siihen liittyviä asioita ja jopa tämmöistä niin kuin markkinoinnin läpinäkyvyyttä. Ajatellaan vaikka teidän tuotearvosteluita teidän sivuilla, että onko ne kaikki niin kuin asiakkaiden tekemiä, tai jos siellä on myös henkilöstön tekemiä, niin onko ne avoimesti henkilöstön tekemiä asioita ja tuotearvosteluita ja näin poispäin. Eli tämä olisi se ensimmäinen tehtävä, ja tämä ottaa oman aikansa tämän läpikäynti. Tämä ei ole kovin vaikeaa eikä kovin monimutkaista, mutta se keskustelu on jälleen kerran tässä se kaikista keskeisin asia, että te yhdessä näitä asioita pohditte. Tai tietysti tavoitteena ei ole se, että todette, että nämä kaikki asiat on erittäin relevantteja meille, vaan pitää olla oikeasti kriittinen, ymmärtää se, että PK-yritys pystyy tekemään vain rajallisen määrän vastuullisuustoimenpiteitä, ja sen takia on vain niin kuin hyväksyttävä, että kaikki asiat ei voi olla niitä korkean relevanssin asioita. Jos ne ovat, niin sitten ne ovat, ja sitten vaan se priorisointityö on isompi ja haastavampi, mutta erityisen oleellista on täältä pystyä nostamaan meille kaikista relevanteimmat asiat. No sitten kun me ollaan nostettu ne niin sanotusti relevanteimmat asiat esille, niin silloin me lähdetään sen jälkeen valitsemaan ne, että kaikki missä oli tämä toivon mukaan teille näkyy kokonainen slaidi, mulla tosiaan pientä häikkää nyt tämän Teamsin jaon kanssa, no niin nyt ainakin mulle näkyy kokonainen slaidi, niin sen jälkeen kun te olette tehneet tämän duunin, niin lähdetään valitsemaan noita kohtia, jotka on tuolla korkean relevanssin tasolla. Ja yhdistetään ne, katsotaan montako niistä tulee, onko niitä 10, onko niitä 15, ehkä jossain siellä, ehkä 20, 10 ja 20 välillä. Sen lisäksi palataan sinne ensimmäisen kappaleen arvoketjutyöhön. Ja muistellaan, että mitkä asiat siellä oli ne 5 isointa asiaa, jotka me siellä todettiin, että nämä oli isoja asioita, näissä oli iso impakti osana meidän arvoketjua. On hyvin todennäköisesti ne oli sellaisia asioita, joita me ei olla itse asiassa osattu kysyä tässä kriteerilistauksessa, koska tämä on hyvin selkeä tämmöinen tietty formaatti, jonka pitää sopia kaikille yhtiöille, mutta teidän liiketoiminnassa on todennäköisesti sellaisia piirteitä, jotka te olette siinä työssä, arvoketjutyössä tunnistaneet ja koette, että ne on erityisen tärkeitä asioita impaktin osalta. Ja otetaan nuo asiat. Meille tulee se 15-20 asiaa, ja sitten me siirrytään tähän materiaaliteettianalyysiin. Ja kuten todettu, täällä määritellään, että mikä on se arvo liiketoiminnalle, mikä on se arvo asiakkaalle. Muistakaa, että tämä on workbookina erikseen olemassa, jossa te pääsette katsomaan tätä kokonaista tyhjää kanvasta, ja pääsette myöskin tulostamaan tämän. Suosittelen tulostaan ihan A1-koossa, jossain tilaatte printtaukset jostain, niin A1-koossa ja lyötte seinälle. Otatte ne 15-20 asiaa, jotka koettiin korkean relevanssin asioiksi, lyödään ne postit lapuille ja sitten aletaan asettelemaan niitä tänne, minne ne täällä kuuluu. Toki voitte tehdä se myös suoraan PowerPointissa. Ne asiat, jotka nousee tuonne oikeaan yläkulmaan, luo paljon arvoa bisnekselle, luo paljon arvoa asiakkaalle. Todennäköisesti ne on niitä, että kun me seuraavaksi siirrytään tuohon strategiakappaleeseen, niin todennäköisesti niiden ympäriltä me lähdetään pohtimaan sit niitä varsinaisia päätöksiä. Mille asioille me aletaan tekemään jotain. Todennäköisesti ne löytyy sieltä, jotka ensisijaisesti on todettu relevanteiksi, on todettu, että niissä on merkittävä vastuullisuusimpakti olemassa, ne luo arvoa meidän asiakkaille ja ne luo arvoa meidän liiketoiminnalle. Ne on aika luontevaa lähteä siitä päästä.
Samaan aikaan, kuten muistetaan, niin se ei tarkoita sitä, etteikö joku tuolla vasemmassa alakulmassa oleva asia olisi sellainen, joka myöhemmin valitaan myöskin työn alle. Mutta tämä on se, johon tavallaan tämä kappale 2 kulminoituu, ja tämän kautta olisi tarkoitus sitten saada kirkastettua sitä, että mitkä on teille niitä keskeisimpiä vastuullisuusasioita. Ja tämä on aika niin kuin keskeinen työkalu tässä koko prosessissa, koska tämä nimenomaan määrittelee vahvasti sitä, että minkälaisia valintoja me aletaan sitten tekemään ja miten me aletaan rakentaa meidän kaikkea vastuullisuustekemistä ja myöskin sen viestimistä. Ehkä sitten se, mikä tässä on hyvä muistaa, että jos me ei osattu vastata täällä Excelin päässä nyt joihinkin kysymyksiin, että me ei oikeasti vaan osata sanoa, että onko tämä kuinka relevantti, että me ei oikeasti tiedetä, kuinka iso se impakti on esimerkiksi jossain kyseisessä alueessa. Ymmärrän, että joku datacenterien energian käyttö niin on aika vieras monelle, ei oikeasti tiedetä, että onko toi kuinka relevantti asia vai ei. Niin sitten se voi olla sellainen asia, mitä pitää tutkia, mitä pitää lisäselvittää, mitä pitää ehkä jopa mittaroida. Ja on ymmärrettävää, että te ette osaa välttämättä suoraan arvioida sitä relevanssia näille jokaiselle asialle aivan täydellisesti. Eli tästä hyvin todennäköisesti muodostuu jonkinlaisia kotiläksyjä myöskin. Mutta mä uskon, että sillä korkealla tasolla päästään aika hyvään osumatarkkuuteen jo ihan tämmöisen subjektiivisen arviointityön kautta. Mutta tässä oikeastaan nyt kappale 2 ja tämän webinaarin sisältö, mikä oli tarkoituksena minulla tässä tänään esittää. Jälleen kerran mä tietysti haastasin teitä lähteen työstämään tätä asiaa ja toistan, että jos niin lähdette tekemään, niin pistäkää mulle palautetta, voitte pistää mulle sähköpostia, olla yhteydessä, kysyä kysymyksiä, niin olen täällä teitä auttamassa, jos vain kykenen, niin mielelläni sparraan.